Tervetuloa jo ties kuinka monennen Assembly-vlogin pariin. Tällä kertaa meitsillä on aika tämmönen kompakti setti mukana. Meidän paikat on tämmöisellä Influencer Seat-mestalla. Ja täällä on aika paljon tämmöisiä valmiita koneitakin jo. Mutta oman koneen otin mukaan. Mulla on aika tommonen näppärä nokkakärryviritys. Siihen vaan tommosilla mustekaluilla kiinni koko konesetuppi. Mä oon tilannut tämmösiä aika näppäriä laukkuja Thomanilta. Flygt Pro Gorilla laukkuja. Tonne mahtuu tietokone ja muut systeemit, tonne mahtuu näyttö. Saa hyvin suojatusti tuotua koko konesetupin mestoille. Tuolla on mun vaatteet. Mä menen tällä kertaa hotelliin, aivan siis luksusta. Eiköhän laiteta oma konesetuppi nyt kasaan ja aletaan pelata. Ai, nyt kävi Assy konkarilla melkoinen klassikko nimittäin. Virtajohto unohtu tietokoneesta. Mä muistelinkin, että joku mun pitäisi vielä muistaa pakata mukaan, mutta sehän oli se virtajohto. Näytti vähän siltä, että myöskin nettipiuha pitää hommata. Tulin tänne Jimsille pyörimään. Nää pitää aina katsoa 100 kertaan nämä kaikki tarjoukset täältä ja häiritsin myyjää tossa pitkän tovin, kun vähän haaveillut koneen päivittämisestä, niin nyt oli hyvä hetki kysellä kaikkea kysymyksiä, mitä on tullut mieleen. Aina kun lähtee tuommoista konetta rakentelemaan, niin pitää vähän tsekkailla kaikki osat erikseen ja mitkä toimii yhdessä ja miten ne toimii ja miten ne kootaan ja mitä kannattaa ottaa tiettyjen komponenttien kanssa huomioon, niin täytyy aina vähän häiritä ja kysellä jossain chatissa tai täällä paikan päällä. Täällä on kyllä aika kivan näköisiä bildejä, mistä voisi ottaa itsekin inspiraatiota. Moni mulle suositteli videon kommenteissa tuommoista Fractalin koteloa, missä on tuommoista puista verhoilua. Kun mä mun työhuonetta vähän remontoin ja maalailin seiniä ja pistin just tuommoista puista akustointiverhoilua mun seinille. Se voisi kyllä sopia, mutta olisi se aika semmonen hillitty toi koppa. Et sinänsä kun mä näen näitä tämmösiä kunnon RGB-virityksiä, niin jotenkin nää näyttää ihan pirun kivalta myöskin. Monta tommosta kunnon RGB-tuuletinta vaan ja vesijäähy, jossa on näyttö, johon voi laittaa jonkun oman GIFin pyörimään. Kertokaa kommenteissa, minkälainen PC mun pitäisi rakentaa, tämmönen RGB-systeemi vai sitten semmonen vähän hillitympi. Pelit käyntiin. Jaha. Mä laitan, että täällä on oikeita launchereita, eli Epickiä. Älä laita tollasia Epic launchereita. Mitä sä selität? Fortniteen mennään. Siellä on Lego Fortnite kohta. Todellakin. Elä nyt. Pitääkö munkin mukaan joku Epic Games Launcher tänne pistää? Ei voida tulla mennä yleistä Legoa. Niin no. Se on vähän niinku Valheim. No. Lasten. Pitäis ehkä kokeilla. Joo. Jos sä lataat sinne Helldivers 2. Se on aikuisten peli. Okei, mä lataan sen tossa. Se on Steamissa, eiks niin? Joo. Pelas se Steamissa sitä. Joo, Steamissa. Ladataan. No niin, kristillinen tasajako näiden pelin suhteen. Mä otan kellon tuolta, että nyt pelattiin sun peliä, nyt on mun pelivuoro. Saako nimmarin? Maksaa 100 €. No niin, ei oikeesti. Ekat matsit jo Helldivers 2 pelasin. Se on kyllä yllättävän jees. Mä tykkään kyllä siitä kunnon semmoista räiskintää kavereiden kanssa. Mä kyllä hyvin muistan sen Starship Troopers-elokuva, jossa räiskitään semmosia kunnon ötököitä ja tossa on hyvin samankaltainen meininki. Myöskin annetaan ihan huolella turpaan semmosille roboteille ja terminaattoreille siinä. Nyt vedetään vähän kahvia, että jaksetaan yön myöhään valvoa. Planit oikeesti alkaa vasta sitten kun valot sammuu, joten ei tässä nyt vielä hötkyillä ihan hirveästi. Nyt on muuten siis ennätysajassa. Juu, ei oo valotkaan sammunut. Mä oon ollut täällä tunnin ja nyt. Miten? Siis onks ne ostanut noin etukäteen? Ja kun toi tyyppi vielä kysyi multa, että onks tuotu vielä, mä sanoin ees vaan okei. Se varmaan haki Voi hyvänä. Nöyrä kiitos. Ja ensi viikon ruoka on taas sortattu. Itse asiassa nyt puuttuu vielä kookoskerma, sipuli ja pari porkkanaa, niin sit tulisi hyvä. Vedät sä ne niinku ihan soseeksi? Mä vedän ne soseeksi ja sit keito. Kuulostaa ihan hyvältä. Tästä puolikkaasta saa semmosen monen litran keito ja puolikkaasta tästä. Mitä muuta niinku tosta voi edes tehdä? Piirakkaa, esim. Kurpitsapiirakkaa, se on vähän tämmönen amerikkalainen. Ja sitten paahtaa niinku juuresten kanssa uunissa paloina. Niin, joo, sitten tulee semmonen vähän makea, kun se on vähän niinku tämmönen bataattimainen. Okei, just. Moni paahtaa ja johonkin lämpimään salaattiin saattaa laittaa. Sinne niin, Jimsin koneen päälle vaan. Joo. Ja kato, joo, tuulettimet pitää sen, kato Joo. Seuraavaksi luvassa Suomi-tuben legenda paneeli. Pönötys. Kuhan asiallisesti, korrektisti.
2 Eetua ja vinkari. Kyllä. Toivottavasti, mitäs tässä näin? Toivottavasti tästä syntyy semmoinen suht asiallinen paneeli, että ei nyt lähtisi mun takia käsistä. Sekö sua tässä jännitti? Ultiksella onkin joku show tulossa. Jaha, Ulttis on jotain suunnitellut meidän pään menoksi. En ole yhtään mitään suunnitellut. Mä en tiedä miksi mä edes oon täällä. No sä oot legenda. Siis toi on... Niin ne ainakin väittää. Siis mä oon ehkä toista mieltä, mutta niin ne ainakin väittää. Sertifioitu legenda. Siis tiedättekö mitä toi oikeesti toi legenda tarkoittaa? Se on Suomituben boomerit. Se on oikeesti siis niinku... Me ollaan vaan vanhoja. Me ollaan oltu liian pitkään täällä. Tehty liian pitkään tätä. Onko sulla joku rousti täällä? Oliko tää joku rousti? Ihan mukava juttu. Sonen rousti. Ei, ihan kivaa meillä tulee olemaan. Ehkä. Onko pahat kysymykset? Toivottavasti on tarpeeksi kysymyksiä. Mä oon ressannut eniten sitä, että loppuuko ne kesken, joten vastatkaa pitkästi. Sehän oli hauska. Assujen lavalla täällä. Mulla meni koko ajan kieli se Ulttis on ihan pärinöissä täällä. Sehän oli kiva ja hauska. Mä unohdan suomen kielen kokonaan. Mitä äsken tapahtui? Ihan se meni. Niin, ei näkynyt yhtään äijästä, että olisi pelottunut. No hyvä. No mä tunnen se täällä sisälläpäin koko ajan. Mut varmaan oli semmonen kostihan se mikki silleen, että joo, ota tästä näin, oli kivaa. Tuossa on kaikki ihmispelko, kun ei yleensä edes näkynyt se, että oli niin kovat valot. Joo, ei kyllä näkynyt. Oli pakko olla kattomatta sinne, niin että on täysin tietoa. Ei myöskään meinannut kuulua teidän äänet, kyllä pitää olla aika tarkkana. Täällähän on melkoista teknologiaa täällä väkkärillä. Saaks täällä edes kuvata? Salaisuuksia. Valot sammunut, mahtava assytunnelma. Nythän sitä vois vähän pelailla. Vähän kyllä nälkäkin alkaa tuleen tässä, mun pitäis käydä hotellissa. Pitäisikö meidän nyt hoitaa se alta pois? Kyllä mulla jotain pientä voin syödä. Ai jotain pientä? Ei vielä hirveän nälkä. Mitä me edes syödään? Sitten olisi kiva hoitaa se nyt alta pois, niin sitä ei tarvitsisi enää miettiä sit 2 tunnin päästä. No joo, se on totta. Joo. Onko se herbalisti? Joo. Kyllä. Nähdään Herbacraftissa. Nähdään Minecraft-servulla vaikka. Tuli käytyä just TLB:ssä syömässä, oli kyllä erittäin hyvää ja nyt mä tulin tässä samalla täällä Triplassa sisäänkirjautumaan mun hotellihuoneeseen. Tää on itse asiassa erittäin jees. Ihana tulla tänne sitten pitkän lanituspäivän jälkeen ja tää on tässä lähellä, niin pääsee tänne koisimaan sitten oikein kivasti. Ja ihan luksusta nyt tämmönen hotellielämä täällä Assujen aikaa. Olisiko pitänyt mennä edelleen sinne betonilattialle nukkumaan? Nyt kun mä asun vähän kauempana täältä pääkaupunkiseudulta, niin ajattelin, että voisi olla ihan kiva jäädä tänne nyt yöksi sitten, niin ei mene aikaa tohon liikkumiseen. Täällä on ihan kivan näköiset setit ja siistit puitteet meillä täällä. Mutta eipäs jäädä nyt tänne loikoilemaan, vaikka vähän mieli tekisi tonne kellahtaa ja ottaa pikku ruokalepo tähän, mutta pelit kutsuvat. Ensimmäinen CS-peli täällä. Ihan järkyttävää siis hakemista. Tää niinku kaikki asetukset. Asetukset ihan pienessä. Tää rupee nyt selvittää. No niin, nyt kaveri pisti sinne komentoriville jotain ihmekoodin pätkää silleen. Mä Pythonia opiskelin ChatGPT:n kanssa tossa, että saa senssit kuntoon. YouTube tutorial how to fix lag. On tää kyllä Assujen taikaa, kun saadaan rank-upia. Täällä muuten aina tulee rank-uppi. Viimeksi silloin Winterasilla mä olin sheriffi, nyt mä oon Ghost Nova X. Mitä sä menit Matte tekemään? Matte. Tuli ottaa 3 L ja sit mä lähden himaan. Laskin tuon äijän rankkiin. Hei, nyt riitapukarit oikeesti. Riita poikki ja rank up väliin, paitsi että tulikin rank down, kun Matte tuli vähän belailemaan. Matte halusi vaan auttaa. Hei, mä näytän hauskan jutun kuule tähän videolle. Mä en tiedä mistä tää johtuu, mutta siis tää koko peli lagaa, kun painaa push-to-talkkia. Se onkin vähän ikävä silleen. Toisaalta sun näissä kuulokkeissa ei ole myöskään mikrofonia. Että... En mä nyt usko, että sen pitäisi vaikuttaa, mutta siis kato. Mä painan Eetulla on tässä push-to-talkki. Koko peli lagaa. Miten toi on mahdollista? Ja sit kun mä painan pohjassa, niin sit sen jälkeen se kyllä pyörii. Mut sit kun... Joo, no koitan nyt tämmöisellä koneella sit taas pelata. Tän takia me hävittiin, kato kun... Vähän tökkii kyllä. Pikkasen tökkii. Ihan playable on ihan vielä. Playable, kun annat vähän kommandeja tonne. Heität vähän jotain infoja sinne peliin, niin joo. tökkäsee joka kerta, kun sanoo jonkun infon sinne. Siis... Helppoa ja kivaa. Mutta onkohan se siitä, kun tossa ei ole niinku mitään mikkiä kiinni? Voisiko se johtua siitä? Ei voi. Eikä voi muka.
No tuli nyt taas niinku tekemistä, kun Matti tuli ja pilas meidän pelit. Mä lähden kotiin. Ai, lähetkö? Joo. Mitä? Etkä lähde. Kello on aika paljon. No, nukkumahan tässä joutuisi. Lopeta. Kello on 12. Kyllä nyt vielä pelata pitää. Niin pitää siis. Mehän painetaan aamu asti. No, nää on näitä. Nää on näitä. Tää on meidän dia-esitys. Dia show. Buenos dias. Buenos dias. Mä luulin, että täällä on vaan Pauli pelivideoiden keikka. Täällä on myös näppäimistö skitaristi Ettu valmiina. Mitä täällä vitsi tapahtuu? Ai että. Siellä jotain Fortnite Guitar Hero pelataan täällä. Ja sä naurat mun indie-peleille. Tämä mies täällä näin naureskelee minun peleille. Mihin sä tarvit mitään muita pelejä, kun kaikki on Fortniteissa? On Lego-rakennuksia ja Battle Royale ja sit on Guitar Hero. Wow. Täällä on Lady Gaga Bad Romance. On muuten hyvä biisi. Niin on. Missä Poker Face? Sun pitää vielä joinata munkaan tänne. Me voidaan pelata tätä squadissa. Sä voit ottaa basson, rummut. Hei, en mä oon noin cool. Oikeesti. Muista käyttää sitä wow. Joo, se on toi spacebar. Ai siinä oikeesti? Joo, semmonen poveri. Vähän alkaa olemaan väsynyt meininki täällä. Itse pelaan täällä tällä hetkellä tämmöstä Balatro-nimistä korttipeliä. Tää on tämmönen Roguelite korttipeli, missä pelataan siis pokerikäsiä ja yritetään saada isompaa skorea koko aika kehittämällä tätä omaa korttipakkaa täällä, hommaamalla tänne parempia kortteja ja sitten myöskin tommosia kaikkia jokereja, millä sä saat lisää pisteitä näistä sun pokerikäsistä. Esimerkiksi tosta pelataan nyt täyskäsi ja se on level 2, sitäkin voi upgradea sitä, että paljon sitä saa pisteitä ja nyt 1200 pistettä meitsin pitäisi saada ja tuolla on nyt tommonen jokeri S ja tää on taas tämmösiä niinku vain viinkarepelejä. Tässä ei niinku oo siis mitään hyötyä, että osaatko oikeesti pelaa pokeri. Ai, nyt näyttää muuten itse aika huonolta. Tosta saadaan väri. Päästäänkö läpi? Jöss, päästiin. Sitten sen jälkeen kun pääsee ton roundin läpi, saadaan vähän rahaa. Sitten voidaan ostaa täältä tämmösiä uusia vaikka jokereita. Meitsi pelaa aina tämmösiä ihan kummallisia Roguelite ja Indie-pelejä, jossa on mahdollisimman vähän pikseleitä ja mitä vähemmän pikseleitä, niin sen parempi yleensä. Sitten Eetu aina nauraa, kun Steamissa lukee siellä joku Vinkare Playing, joku ihme Balatro-peli. 8 tuntia. Sä avaat Steamin kauppasivu ja katsot, okei, mä voin laskea pikselit 2 kädellä. Ymmärrän. Moi, oli kiva taas tuntea. Wishlistille ja sitten taas Vinkareen kanssa ei pelatakaan mitään muuta enää. Tänään on pelattu. Nyt ei tarvii enää loppulaneen pelata. No. Tää oli vasta tämmönen lämmittelypäivä. No niin, sieltä lähtee joku uusi. Lisää Lady Gaga. Ihan gagger. Milloin sä tulet mun bändiin, hei? Joo, meidän bändikin. Onko sulla oma bändi? Mulla on oma bändi. No niin, se on Alan Wake. Alan Wake skinillä. Siis meidän CS:n-pelut oli kyllä vähän hirveetä, ei tule edes mikkiä. Kaveri oli ihan siis tällä tavalla se kirjoitteli sinne chattiin niitä niinku kaikkea infoja. Pitää käydä hakee toimistoon huomenna kyllä mikki, kun ei niiden venäläisten kanssa pysty muuten kommunikoimaan mitenkään. Joo, ei. Just Dance, 30 000 ja 518. 4 tähteä. Yritätkö ekalla voittaa? Joo. Kuule. Mites tässä nyt käy? Nyt on Science gone too far. Kaveri lähtee ihan kylmiltä. Just Dance, battery, okay. Siis lukiossa tätä jossain bileissä vedettiin. Oho. Hetkonen. Oliks mä sittenkin liian vaikea? On vähän input-lagia tähän aikaan yöstä. Ei. Joo, kyllä se siitä. Tarviiks tätä spacebaria painaa oikeesti missään vaiheessa? Sit kun sulla on kerääntynystä, niin sä saat tavallaan ekstra pistettä. Niin, pystyykö sillä aktivoimaan kuin tuplaan? Joo. Kun siinä perus Guitar Herossa on just se semmonen... Vinnuttaa sillä kepillä. Niin, joo. Silloin piti niinku nostaa se keppi, niin sillä sai sit jonkun bonusmoodin. Esimerkiksi nyt sä voit painaa spacea. Okei. Niin sä saat 2x. Se tuplaantuu 4x. Nyt. Ei. Harmi vaan, että menee päin persettä, mutta ei siitä sen. Katsotaan paljon sana saa pisteitä. Joo, no niin, katsotaan.
Vitsi se rokkaa niin hulluna. Mä oon ihan manuaalinen ukko tossa. Ei tästä oo mitään. Saat harjoitellut. Niin on. Ei tää ollutko niin helppoa. No niin, siellä suuhkas tassii. Joo. No hei, älä nyt. Wanna mere refut, Untenmail. On vähän kyllä. Sleepy Sleepers. Sleepy Sleepers pitäis olla meitsin biisinä tässä. Eihän tää niinku hirveen vaikea oo oikeesti, kun pääsee vähän jyvälle. En mä niinku tajunnut, että tätä voi sitä ihme Frets on Firea on pelattu tälleen. Joo, se oli ilmainen Guitar Hero tosiaan aikana, open source. Sitä pelataan siis edelleen, Frets on Fire löytyy varmasti vieläkin, mutta nyt ei tarvii, koska se on nykyään Fortniteissa täysin ilmaisena. No niin. Ne osti ton Rock Bandin Devaa ja Studion, niin sai sitten tällaiset sinne. Ja tuolla soi nyt siis Lady Gaga nyt sen takia, kun Lady Gagalla on live-keikka Fortniteissa vissiin tänä viikonloppu. Eli meidän täytyy nyt tässä harjoitella, että me voidaan olla meidän Queenie edessä siellä keikalla. Hei, miksei me vedetty tätä siellä meidän lavashowssa tänään? Totta. Oi vitsi, kun menee just ikävässä kohtaa noin virheet. Just kun oot saamassa sen joku bonuksen. Vitsi, että ärsyttää. Samaa käy mullakin. Mä vähän lähdin rehvakkaana sua haastaa. Joo, mä sanoinkin, että tää on sun eka kerta, mutta kyllä sä olit joo. No hei, 11 529. Ihan hyvä. Ei edes 3 tähteä. Mut sulla oli parempi skini, niin se varmaan sait jotain ekstra pisteet. Mulla oli default skini, kun mä oon tällainen RPC. Jep. Eiköhän mennä nukkumaan saakka. Hyvää huomenta, täällä on herätty seuraavaan Assu-päivään ja oli kyllä siis aivan 5/5 silloin 4 aamuyöstä vaan kävellä tähän triplaan, kellahtaa tohon noin nukkumaan ja nukuin siinä muutaman tunnin ja kävin vielä aamupalalla ja olin aikamoisessa tokkurassa, kun vähän alle 4 tuntia nukkunut. Kävin vaan nopeasti aamupalalla ja sitten takaisin koisimaan tohon. Miksi mä oon aina oikeesti tehnyt näin? Täytyy varmaan ensin summereillekin varata hotellia. Tossa kävin vähän shoppailemassa myöskin, pikkasen vaatetta lisää ja samalla tuli tehtyä herkkuostokset tonne Assemblylle ja nyt on oikein virkeä ja mukava olo. Kello lähentelee jo 3, mutta tää lanittaminen on tämmöstä yöpuuhaa muutenkin. Tänään on kyllä joku ihme bileet luvassa siinä 9 aikaan illalla. Varmaan tulee sielläkin käytyä, mutta tänään varmasti hauska meininki myöskin Assemblylle. Let's go! Jahas, täällä lavalla alkaa kohta Toimistopojat lavashow. Täytyy nyt tulla tänne yritysvakoilemaan, että mitä ne oikein täällä, minkälaisen show ne täällä oikein vetää. Mä oon vähän haaveillut, että vetäisi Eetun kanssa jonkun nollakonsa-shown esimerkiksi joskus. Tois ne napit ja muut rensselit tänne ja kutsuis katsojia kilpailemaan jossain nollakonsa-showsta tutussa pelissä. Just vaikka arvaa hinta, Family Feud, mitä näitä nyt on. Se olisi ihan hauska ohjelmanumero vetää joskus tämmöisellä Assyllä tai jossain muualla. Mutta katsotaan minkälainen show Toimistopojilla on. 10 euron buffetti täällä, siis ihan superhyvä. Jep. Kiva, että on tämmöstä niinku oikeesti freshia ruokaa täällä tarjolla. Normaalisti tää buffetti on täällä joku 16-17 euroa. Nyt on joku juttu tehty, että ihmiset tulis mieluummin tähän, joka on parempi. Kun toi Hese, Hese on väliliha, mutta se ei oo kovin terveellistä. Ai hitto, nyt löytyy verkkokaupan mestoilta huikee löytö. Tämmönen Minecraft Torch, joka palaa. Haluaisin vain tämän. Sen sais silleen tälleen niinku vinottain pistettyä vähän niinku siinä pelissä. Tai sit vaan silleen suoraan. Ei hitto, taisi hieno. Ei oo kyllä Minecraftia tullut pelattua pitkään aikaa. Eetu löysi täältä nyt hienon on-air-kyltin. Tää menee varmaan toimistolle. Jos sitä nyt jonkun yhden anti-stress-ballin täältä hommassa. Oon aina halunnut tämmöstä niinku sneakerin näköistä pelitietokonetta. What are those? What are those? Onko tietokoneen rakentelut mennyt liian pitkälle? Rakentelut on kyllä todellakin mennyt aivan liian pitkälle, kun on pakko tehdä tämmönen sneakeri. On tää nyt silleen aika hieno. No joo, mutta... En tiedä, onks tää sit kuitenkin vähän ehkä silleen tää muovi. Tämmönen kiiltävä, ehkä vähän ehkä tulee semmonen halpa fiilis tosta. Tätä pitää putsaa aika usein, kun tää on avonainen. Totta muuten joo, se on niinku ihan täysin avonainen tästä. Täältä vaan tulee semmoista lämmit ilmaa. Vaan 3 tonnia hei. Hei vaan, nyt ois tarjouksessa, pitäisikö? Katos Matte mitä löytyy. Mä oon katsellut tota. Mä oon miettinyt sen silleen, että jos joskus pelaa jonkun kanssa, joka ei ole niin hyvä sitten Englannissa, Niin.
niin mä oon etsinyt tuota niinku suomenkielistä versiota tosta. Totta, en mä ajatellut, että onko tää suomeksi vai englanniksi. Joskus saattaa olla semmosia tilanteita, että on peliseurana sellaisia, joilla ei ole niin hyvä englanti, niin sitä varten sit haluaisin ehkä sen suomenkielisen version. Totta muuten. No, voiko tän vielä palauttaa? Voi, ihan paska. Voi saakeli. Siis me ollaan Suomessa, miksi sä niinku ostit englanninkielisiä pelejä? En mä tiedä. Suomen kieli just rappeutuu, kun Ville vaan Finglishaa tän maailman. Ja tää olikin englanniksi. Miksi mä ostin? Itse asiassa käännyppä nyt välitön 180 ja vie sen takas. Oispa kavereita, jonka kanssa pelata lautapelejä. Mulla on vaikka kuinka monta sellaista lautapelejä, mitä mä en vaan pelannut. Ne vaan on mun kaapissa. Koska lautapeli-ilta, hei jätkät. Any day. Any day, any day. Aattelua? Joo, se on aina toi sama. Joo, ihan koska vaan. Ihan koska vaan. Mut sit ei ikin. Lähteekö Matti jatkoille? Ehkä jatkoille. Jatkoille. Kaikki jatkot käy. Ei tää peli kyllä lähde tähän aikaan yöstä. Jai. Täällä on kuitenkin käyty jatkoilla ja vaikka mitä. Totta, semmosellakin käytiin. Meteliä oli, huutaen oli mukava keskustella. Se on aina mukava olla aina tolleen baarissa, joku keskustelu on sitä luokkaa, että huudat täysiä toisen korvaan, niin se on aina mielenkiintoista. Uusia tuttavuuksia oli paljon siellä ja oli hauska silleen hengailla, mutta ei kyllä pitkään viihdy tommosessa niinku aivan järkyttävässä melumestassa. Halus vaan takas tänne pelaa. Kuka ei meinannut uskoa, kun sanoi, että juodaan tää yksi ja lähdetään takas. Ei uskonut kukaan, mutta täällä sitä ollaan. Nyt tullaan pelaamaan. Näköjään. No niin, nyt mennään video. Hetkonen! Pitäisikö sä alkaa rokkaan? Alatko rokkaan? Pitääkö alkaa rokkaamaan? No ehkä. Tuli itekin nyt käytyä siellä mustassa härässä, kun aina nämä muut on sinne yleensä lähtenyt joskus lauantaina tai perjantai-illalla vähän katsomaan, että mikä meininki, niin sanotusti jatkoille lähdetty vähän liian aikaiseen, mutta näki itekin, että minkälainen mesta. Mutta nyt on vaarallinen meininki täällä, kun kaveri... Rockihan täällä alkaa soimaan. Oi, Rocky, eli toisin sanoen... Lady Gaga. Gagat housus. Vedä expertilla. Doja Cat. Oho, uusia biisejä tullut meille rokottavaksi. Ei. Onko vähän tummaa? Ei, siis tää expert mode tässä oli ihan mahata, ei tästä. Matti osas vetää sillä ihan hyvin, mutta mä en kyllä, ei lähde itellä. Joko sä oot kyllästynyt tähän kaikkeen sun saamaan median huomioon? En mä välitä siitä. Ei oo noussut hattuun vielä. Kyllähän sä tiedät miten nää menee nää jutut. Miten nää menee? Tommosia tulee vaan. Mediat täällä käy sua haastattelussa. Sulla on niin hieno setuppi tällä kertaa, ettei mitään järkeä. Tonnin setuppi. Minäkin teen pahvista setupin seuraaville assyille. Terveisin Dumbledore. Mikä juttu? Ja mitä nää valotaan? Mä Saksan Actionissa törmäsin. Mähän on semmonen, että kun mä käyn kaikissa elektroniikkaliikkeessä, niin mä aina skannaan kaikki tällaiset assyt valmiit niinku elektroniikat. Että niitä on poimittu tässä pitkin elämää. Mitäs muuta niinku tommoista lediä sulla täällä on? No sit tommonen vanha tavallaan. Tää oli jollain assyilla oli jollain tommonen, niin mun piti sitten käydä hakemaan. Se on kyllä joku Nediksen joku juttu. Se on vähän huono, kun se tarvitsisi wifin, että sitä voi kontrolloida. Sit toikin on Saksasta tommonen letku. Ja kun on paksu tommonen letku. Siis pointtihan tässä on se, että teet niinku huonon setupin. Kun mä jotenkin menin hermosin, paljon se setupi maksaa, ja sitten mä jotenkin halusin niinku vetää ihan päinvastaisen. Ja eka idea oli, että tekis niinku toimistosetupin, semmosen tiedätkö, missä on lasten kuvat ja huonekasvi ja sitten sellainen loisteputkivalaistus, että se olisi oikeesti kuin leikattu jostain muusta maailmasta täysin tähän. Joo, just joku vielä semmonen niinku Hewlett Packard-kone, mikä niinku on oikein semmonen setä-setappi. Ja lounarit tossa noin ja kaikki semmonen oikein semmonen niinku oravan pyörä, mutta sit mä mietin, mitä täällä nyt ei ainakaan niinku oo ja mitä kellään on munaa tehdä, niin käyttää pahvista kaikkia. Siitä se niinku tavallaan tuli. Siis siitä se ajatus sitten lähti. Mut siis tämähän on ihan siis huikee. Ei paljon maksa periaatteessa. Toki noi kaikki LED-valot sun muut tietty maksaa. Ja pleikka on 650 ja sitä tonnin setupista. Se on niinku alkuperäinen pleikka. Ootko laskenut oikeesti mikä tän niinku virallinen? Pahvilaatikot 8 €, valot 80, näytöt 200, pleikkari 650, hiirimatto 10, jääkaappi 10. Mut siis tää on mun mielestä hyvä tavallaan tämmönen taidon näyte siitä, että sen ei oo pakko olla mikään niinku kallis systeemi.
että ne pystyy tämmöisellä niinku halvallakin materiaalilla virittelee aika silleen näyttävän setupin. Joo, tää on ylistys luovuudelle ja ylistys semmoselle niinku huonoudelle kanssa. Eikä tarvii häpeillä sitä, että jos ei oikeesti rahaa pistää. Niinku, no okei, tonnikin on paljon rahaa, mutta anyway, että en mä oo ostanut periaatteessa hirveästi mitään uutta tähän. Tää on jo kierrätetty. Täällä on siis joka kerta teidän niinku paikalla aina jotain uutta ja ihmeellistä sekoilua. Mitäs Ville sun setappi? Nyt mulla on siis täysin semmonen riisuttu. Siis kuinka sä kehtaat tulla, Ville? Sulla on klautti, mitä sun pitäis varjella ja tuolla on niinku uskottavuus. Nyt sinne kommentteihin, että Villen setappi en saa syille kuntoon. Ja Villellä on nyt uusi hieno autotalli, jossa duunaa asioita. Niin nyt autotalli käyttöön ja setuppi kuntoon. Ei, mulla ei sulla on tilaa, mulla ei. Leikkurit ja kaikki siellä. Printerit, hei. Jumalauta. Mikä se on se sun juttu aina? Mikä se on, mitä sä striimaat siellä? Raju setuppi ensi kassyille. Tässä on vähän, saat pölliä jotain, jos haluat. Okei, mä pöllin. En vaan pahakseni. Mä otan tästä jo vähän messi. Raju meininki. Rajuluola semmonen kunnon. Dekit sinne ja tiedätkö, savua ei saa, höyryä saa käyttää. Täällä on taas parhaat setupit. Taas saa tulla tänne kateellisena katteleen näitä ihmevirityksiä. Voi hyvänen aika. Voisin nyt täällä vähän lauantain kunniaksi pikkasen kattella, että minkälaisia setuppeja täällä oikeesti jengillä löytyy. Kivoin juttu, mitä tänne niin voi just vähän omalle paikalle viritellä, olisi just joku semmonen pieni hyllyviritys, mutta se oma jäi nyt toimistolle, kun se on vähän muussa käytössä siellä. Mutta kieltämättä Toni nyt antoi hyvän idean, että meidän pitää kehitellä joku tämmönen rajuluola, rajusetuppi. Mä oon sieltä mun autotalli rajuluolasta tosiaan striimaillut melkoista sekoilua, niin tuolla sattuu olemaankin semmonen CS-joukkue, jonka nimi oli Raju. Täytyy varmaan hakea sieltä semmonen paita. Hassuilla on ollut hyvä meininki ja vähän väsyttää. Myöhään tuli oltua täällä ja pelailtua kyllä Eetun kanssa. Ja nyt vielä tää lauantai täällä jaksetaan painaa ja varmaan tänään eniten tänne tulee väkeä. Multa just on välillä tullut semmosia kyssäreitä, että mikä semmonen pääpäivä täällä on, niin ehkä tää lauantai. On täällä kyllä jengillä hauskan näköisiä setuppeja, ei voi muuta sanoa. Jaha Eetu, eikö enää CS maistu? Onks vähän nyt nää pelit pelaat? Viimeiset 5 peliä on ollut ihan siis aivan naalin jätöksiä. Mä en jaksa. On aivan rikki. Eihän tästä tuu yhtään mitään tästä pelaamisesta. Mun kaikki energia on mennyt siihen helletykseen taas. Jokainen vastaantulija on uusi NPC, jonka kanssa käydä semmonen tosi pintapuolinen keskustelu. Se resetoituu joka kerta. Se on oikeesti sosiaalinen patteri, alkaa olla vähän silleen. Joo, kyllä se vähän. Koska haluaa antaa kaikille kuitenkin tasaisesti sen saman huomion. Moni tulee morjestelee aika kertaa, kun ehkä näkee ja näin. Mutta on se kyllä kun hölisee ne samat kuulumiset moneen otteeseen, niin kyllä. Joku tommos niinku oikein hikiset pelit niinku CS, niin se ei oikein niinku lähde, niin miksi sä meet sitten tämmösiin peleihin, missä tarvii... Okei, no tää on 1 IQ vaan. Okei, no joo, tää on ehkä hyvä sulla. Mitä siellä pitää tehdä? Pitää selvitä näistä huoneista. Mä taisin selvitä. Okei, mitäs tästä niinku... Escape room. Tässä niinku koko aika vaikenee nää niinku... Ui, sä pääsit sieltä jostain läpi. Mitä tää tekee? Ui. Ovi auki. Oho. Ui. Sait 1 IQ lisää koko aika. Tästäkö nyt sitä IQta tulee? Kyllä. Sitten menikin vaikeeksi, kun on jo 7 IQta. Harmi, kun mä en näitä tämmösiä lastenpelejä oikein niinku. Toisaalta, no tuolla onneksi toi Helmeri, jonka kanssa voit pelata. Mä menen Helmerin kanssa peleille. Sieltä ollaan huudeltu ja kyselty, että koska porttii? Nyt en tiedä, miten mä pääsen. Kato, tosta on vaikea kyllä päästä tosta auton läpi. Ai kato. Oho, vau, kato. Ase. Ei pääse. Musta tuli pieni. Oi. Musta tuli ballo. Siis tää Fortnite on tää on niin ihmeellinen peli. Niin on. Tässä on niinku kaikkea ihan kummallista. Täällä on tämmönen alt-tab ja peli vaihtuu. Siis tässä on oikeesti ne pelit, mitä mä oon pelannut. Ja sitten, että me ollaan pelattu sitä ihme Guitar Heroa tai... Joo. Siis kun oli kauheat suunnitelmat. Mä pistin Eetun asentamaan Helldivers 2 tonne koneelle, mutta ei olla päästy sinne asti. Ja mä oon ihan varma, että niinku, tässä ei ole kyllä ollut missään vaiheessa siis semmoista hetkeä, että sä voisit edes pelaa sen tutoriaalin silleen. Niinku energiat ei riitä toisen uuden pelin opettelu, ei niinku mitenkään.
Se menisi kusirakoon sekin peli. Niin menisi. Vieläkö me jaksetaan? Kyllähän me tänään vielä jaksetaan. Vielä jaksetaan. Pitäisi se keikka katsoa. Paulin keikka vissiin siirtynyt nyt. Sitä ennen voidaan pelata. Täällähän on paljon väkeä. Siellä alkaa kohta CS-peli. Pikkasen ehkä myöhässä. Saa nähdä kuinka pitkään joudutaan valvoa ja odottamaan Paulin keikkaa. Se on kyllä ehkä semmonen loppuhuipennus näille assuille nyt täällä. Sitä täytyy ainakin vähän mennä tsekkailemaan. Täällähän on näköjään myöskin Tekken 8 finaali. En mä tiedä onko toi edes Tekken 8. Mä oletan vaan, että se on se uusi. Nyt löytyy eväät tuolta. Vähän ruisleipää, että jaksaa vielä vetää loppuun asti täällä. Mennään katsomaan miten Helmeri ja Eetun Fortniteit menee. Tuleeko Victory Royale? Helmeri kantelee. Pelkkää voittoa, pelkkää voittoa. Helmerikaan on helppo voittaa. Sä pelaatkin nyt sit Helmerin kanssa. Joo, en mä sunkaan kyllä halua, ei me pärjätä. Joo, ei. Pelaa näiden parempia. Pelaa niitten kanssa. Onneksi sä nyt sait jonkun pelaan. Me yksi vielä käydään, hei. Eiks me yksi käydä vielä? On tää kyllä. Helppous viehättää. Laji helppous viehättää siellä. Mä ajattelin, että ette te mitään voita, mutta tulin se siellä. Totta kai. Me otan vielä toinen tähän näin. Ota toinen, ota. Let's go! Ai. Pelkkää voittoa. Pelkkää voittoa. Tupla V tulee. Mä poistan vielä sut mun kaverista, kun ei me voiteta ikinä. Poista. Mä rupeen pelaamaan Hemminka. Hemmin kanssa lähtee. On tää helppoa. Tää on hyvä tiimi kasassa, niin kato, homma toimii. Siellä toimii toi kommunikaatio, ei kato mun kanssa. Joo, ei kaveri, mä vaan mökötetään aina. Me vaan mökötetään, joo ei. Vähän nyt näyttää siltä, että Paulin live ja keikka on peruttu. Kyllä nukkumaan joutaa. Jaksatko valvoa joo? Eikä nyt yli 30 tänään valvo. Niin, vähän tuntuu pahalta kyllä. Teksti TVkin on kaluttu jo läpi, eikä enää mitään tekemistä. Kolmas jatkoaika. Tää on kolmas. Tää ei lopu ikinä. Tää ei lopu ikinä. Ei lopu. Mut hei, tätä tänne on tultu tekee. Niin. Nimenomaan. Totta. Ei tänne mitään musaa tultu kuuntelemaan vaan. Pelejä. Ja se pääsee tuplat Miten nää on näin tasasta oikeesti? Keikka peruttu. Juu ei, kotiahan tässä. Toimistolle. Mennäänkö toimistolle Ville vaan yövuoroon? Äijä aloitti yövuoron muuten nyt. Onko sulla kahvia siellä? Teetä. Vanhalle miehelle. Kahvia? Teetä. Laitatko riimin päälle? Laitetaan. Oot sä hurja. Olen. Vanha konkari. Legenda. Vaikka legenda joo. Suomi-tuben legenda. Vaikka täällä näin, hei. Suomi-tuben legenda. Pitäisikö tässä nyt joku yksi paneeli vielä nopea tähän loppuun? Hoidetaan. Siika vaikka siitä. Niin se havu vaan meni ja voitti tokan mapin, niin kolmanteen menee. Saa nähdä, että kuinka kauan menee, että saadaan Paulin keikka tonne lavalle. Tässä nyt kuumeisesti sitä odotetaan, joka sen piti alkaa 1,5 tuntia sitten, joten saas nähdä kuinka kauan meidän kisakunto kestää. Totta kai, mehän ollaan 4-5 asti tänään. No me ollaan kyllä joka ilta oltu täällä about siihen ja nyt on viimeinen kerta taas ikuisuuteen. Niin. Aivan, paitsi sitten taas yhtäkkiä onkin jo silmänräpäys ja elokuu ja kesä meni jo. Niin, siis kun musta tuntuu, että tää winter on vähän niinku vuoden aloitus. Ja sitten tavallaan se vuosi päättyy siihen. On kyllä erikoinen vuosi. Mun semmonen sisäinen kello menee vain niinku Assy-sykli mukaan. On vain 2 vuoden aikaa. Assembly Winter ja Assembly Summer. Näin se menee. Onko siellä joku tekniikalla pausi, kun ne pyörittelee hiirtä? Ei hitto. Nyt vielä tommosia niinku teknisiä ongelmia tonne, kun hiirikin väärinpäin tuolla. Keikka venyy. Nyt jännityksellä odotamme, että mihin aikaan alkaa keikka. Mitä luulet? 1.55. Enpä usko. Kello 2.41. Aloittaa hetken kuluttua. Olihan se jo aikakin. Eli noin 3 tuntia myöhässä periaatteessa. Aika ikävää. No joo. Mutta nyt päästään nauttimaan huikeesta musiikista. Toivottavasti nyt jengiä on täällä vielä niin paikalla ylipäätään. Siis. Niin aika moni on lähtenyt jo. Varmaan tosi moni on lähtenyt. Väki vähenee, pidot paranee. Eikö se näin mene? DJ Pauli.
Kiitos Servulle. Mä arvasin, että sä tulit pakkaamaan sun kamat tänne ja mä arvasin. Pahan mielen yllätys. Pahan mielen yllätys. Ai sä meet vielä. Sologue tosta. Päätyy asti sunnuntai aamulla lähet sitten. DJ Paulin keikka oli aivan mahtavaa. Mun mielestä mennyt paljon eteenpäin toisen setti. Oli tosi hyviä biisejä mun mielestä valittu nyt ja siellä oli hyvä meininki, kunnon jytää. Mä tykkään tommosesta musasta, missä pääsee oikein kunnolla tamppaamaan. Vähän mä olisin toivonut ehkä, että yleisö olisi tampannut siellä myöskin pikkasen enemmän. Virta saattoi olla jo osalla lopussa, mutta Siika Marssi tuolla edelleen marssii vuodesta toiseen. Tähän on hyvä lopettaa tämä Assi-vlogi ja laita tykkäystä, jos haluat nähdä näitä lisää seuraavilta Assilta. Se on moro!